Hei Stigi, mitä sä teet täällä Himalajalla? Tulin tänne metsästään puumaa. Mut miksi just tänne Himalajalle? Täällä asuu yksi laatupuuma. Lumileopardi. Nyt Stigi lepää vähän tänään. Stigillä on ollut vatsatauti ja iski viime yönä. Stigi ottaa rennosti tämän päivän. Lähtee kattelee sitten lumileopardia ja puumia huomenna lisempää. Saa nähdä miten käy. Löytääkö Stigi puuman jetin vai sekä että? Vai mitä? Lunta. Kiva täällä on tallustella Himalajalla kyllä, mutta niin kuin sanotaan, että paras ilo on jaettu ilo. Jos löytäis vaikka reissukaverin, kun tuo näyttää kaikilla olevan melkein oppaat ja kantajat sun muuta, niin jos Stigillekin joku kamu täältä Himalajalta joskus löytyisi. Joo, Stigi lähti aamutuimaan kohti noita lumihuippuisia vuoria. Etsin sitä lumipuumaleopardia. Lumipuumaa. Tässä maanvermän kohdalla niin kävi semmonen munkki, että tapasin tommosen jetin ja... Mikäs sä oot? Minä oon Jeti. Täällä minä asustelen. Tervetuloa Matalan majaani. Ääniä kuuluu välillä. Joo. Neuvo, että siellä Mardi Himalilla on nähty näitä lumipuumia. Ja Jeti on itse asiassa vieläkin tossa noin. Jeti! Mikä meininki? Oksettaa. Kävin tuolla Mardi Himalilla ja nyt kärsin korkean paikan taudista. Joo. Tässä alkaa itselläkin huomaa, vaikka onkin tullut vain 800 metristä Pokharasta tuohon 2200 eilen, niin pikkusen sormiakin hermöittää ja ei nyt ihan niin kaikista skarpein fiilis. Että... Niin joo, Stigillä tuli aamulla vertakin vähän nokasta. Tänään olisi tarkoitus ottaa askel kohti sitä Mardi Himalia ja mennä Forest Campille semmoinen 4 tunnin trekkaus vähän korkeammalle. Mutta mikäs meidän lumimiehellä on tilanne? Syntynyt Himalajalle elämään. Miten menee? Joo, flunssa. Vastahan korkean paikan taudista selvittiin. Joo, mutta ne onkin flunssa. Joo, lumimies on tottunut näihin olosuhteisiin. Oliko se tuolla huipulla, missä sä Jeti näit se lumipuuma? Joo. Eli tosta suunnataan noita kumpuja pitkin tuolta mahdollisimman lähelle Mardi Himalia. Stigin löysi naaraita. Ja vaan jotain äkäisiä vartijauroksia vissiin. Tämmöstä täällä Himalaja 2,5 tonnissa, vähän reilu. Vähän kuin Pispola harjulla. Paitsi ei mennäkään Ruusiksen rantaan uittaan tankoja, vaan mennäänkin huipulle. Vai mihin mennään lumimies seuraavaksi? Low Campille. Stigi kuuli juuri naaraan kilinää. Käydään kattoo. Toi on kyllä uros. Ainakin se on iso. Sillä on munat.
Missä sinä tulet tänne päin? Hän puhkuukin jo. Joo. But we have to go through the bowl. Yeah, this is the road. But the buffalo was so angry. Yeah. So I saw the another road, but Ah. I couldn't find. My thinking was that since the buffalo so angry, so I Okay, let's try. यस्तो गरौँ सर यति झरेर यस्तो जाम होइन त्यहाँ बोट देखिसक्यो मैले सिधै होइन होइन बाटो त यो मलाई थाहा छ त्यो भैँसीले गर्दा अब यति झरेर त्यहाँ Were you able to scare the buffalo? Okay, okay. We should run like this. Okay, let's attack. Mihin? What we should do? Yeah. What we should do? Go. Yeah. But यस्तो भैँसीले हामीलाई What's that? बाटो त Mikä sieltä nyt tuli? Mikä vaan toi kylmä. Kylmää! Meidän pitää mennä vielä 2000 metriä korkeammallekin. Mm. Nyt ollaan 2,5, 4,5 tonnia. Onkohan siellä kylmä? On. On. Täällä ei oo mitään seiniä. Tähän tulee auringonvalo seinistä. Se on se syy. Siellä se häämöttää. Mardi Himal. Hi. Hi. What you're going to do on the Mardi Himal base camp if you reach so far? What I'm going to do? Like yoga? Meditation. Meditation. Yes. And freeze my butt. Okay. What you? Me? Yeah. I don't know what I'm doing. Not made up my mind Survive. Yeah. My plan is Sleeping in base camp. drink local wine and sleep. That's Very nice. time killing, eh? Nice time. Nice way to die. Yeah. Yeah. It's long sleep. Yeah. And you? Yeah, I'm enjoying this trip. Filming. I enjoy the view. Yeah. What about in the base? What What about on the base camp? Oh, base camp. If you reach so Yeah, far. I'll be very happy Yeah. to reach that altitude. Yeah. Everything will be fine. Yeah. Enjoy. And what about you? I'm going to introduce myself to the snow leopard. To what? Snow leopard. Oh yes. You look like a Good luck, good luck, good luck. yeah. Mitäs nyt tapahtuu? Saadaan rakeita, mutta onneksi täällä sisällä on lämmin. Hanskat kädessä ja villapaita ja kaulali. Tonne pitäis huomenna lähteä. Ei näy edes Mardi Himalin huippua, kun se on tuolla pilvien seassa. Mä voin kuvaa. Tämmöstä näkymä Himalajalla vähän reilu 300 tonnissa. Melkein kuin Haralla harilla, mutta vähän. Ei mennäkään Kyötikkälän kentälle putaan, vaan mennäänkin huipulle. Tonne. Kattokaa, Puuma on koonnut mulle kummelin merkiksi. Lähdetään jatkaan tästä tuota lakea pitkin tonne, eikä se löydy. No niin, kattokaa, täällä on lumipuuman pesä. Lunta. Ja sitten täällä on kukkia puissa. Puumat tykkää kukista. Kävi hirveä flaksi. Löytyi lähes prosenttisen varmoja lumipuuman jälkiä. Lumipuuman sydän.
ja lumipuuman korkokengän jälkiä. Sillä on niin korkeat korot, ettei jää kuin korasta jälki. Ja kattokaa, on jättänyt mulle ruusu korkokengän jälkeen. Ja silkkistringien naru eteenpäin. Täällä vaihtuu säät todella nopeasti. Huominen vuori tuli pilveen niin kuin jossain 15 minuutissa ja rupesi sataa rakeita. Äsken satoi ihan oikeesti rakeita, nyt sataa vaan tämmöstä loskaa ja ukkosta. Siinä lähestyy yksi lumimyrskypilvi ja Mardihimalin huippu on pilven peitossa. Eikä tässä oikein auta muuta kuin vaikka vittu suomalainen sisu kuinka sanoo, että vittu tonne mennään, niin ei siinä mitään järkeä oo. Sinne jää sitten lumipyryyn ja nää polukkin on jäässä. Ja nyt on vaan pakko hyväksyä. Ei voi mitään. Tällaista täällä Himalajalla 4 tonnissa. Vähän kuin sappeen kevätlumilla. Paitsi että afterskien sijaan ei mennäkään minnekään. Yritettiin mennä lumen luokse, mutta lumi näyttää tulevan nyt meidän luokse. Muus kuin Himalajan samoja. Miltä maistuu? Jakkien kylpyammeisen pilkille. Ton törppään takana on jakkimakupaloja. Jakkeja. Karvasia kuin mitkä. Jos lumimies sä oot noin hurmaava persoona, niin olisitko sä voinut lähteä Stigin kanssa kahville? Joo. Mennään vaan. Yksi pikku pyyntö, että olisitko sä voinut ajella tuon sun naamas? No, harkitaan sitä. Ois nähnyt mikä sieltä paljastuu. Hei Eti, olisitko sä lähtenyt Stigin kanssa Suomeen, kun et sä oikein pärjää täällä Himalajalla? Noitten vuoristotoutujen ja pahojen olojen sun muitten kanssa. Miten niin, en pärjää? Kysynpä vaan. No pärjää tietenkin, mutta Suomessa on helpompaa. No sitten vähän mun täytyy tulla.